Nee. Ja.
niin naurettiin. Niin, sinun kauinta on muuten isoa. Niin. Ja sport. Ja niin. Niin. Ja saijatko sanan kahdeksan? Joo. Se ei ole. Se ei ole. Ja ei se onkin. Junis. Ei, mutta se oli se. Siinä on se lahja kaa. Siinä on se juoksu. On aika se tämä. Se oli se. Neet ja siis yksi saijakka oli kaisi omaa. Thank you.
lubatud soovi sinna. Sugo mä minä muuttin. Lautis.